on Riikka ja tää kanava on Palasia arjestamme. Eli tää on tämmönen neuleaiheinen kanava. Välillä on tietenkin virkkauksia, mutta pääsääntöisesti on neulesisältöä. Ihana kun sä oot tullut tänne videon pariin ja tervetuloa oikein paljon. Mä oon tehnyt semmoisen 7 päivää 7 aloitusta haasteen. Eli 7 peräkkäisenä päivänä aloitin aina uuden neule- tai virkkaustyön. Ja edistin sitä vuorokauden ja sitten kuvasin siitä teille videota, että miten se on edistynyt. Sitten siitä, kun olin niin kuin tehnyt sen haasteen, niin 1,5 viikon päästä suunnilleen kuvasin semmoinen sen videon, että miten ne on edistynyt ne mun työt. Ja nyt siitä edellisestä edistymiset videosta on kulunut taas semmoinen pikkusen reilu viikko, niin mä kuvan nyt teille, että miten nämä aloitukset on taas edistynyt. Eli näitä on nyt neulottu sen haaste vuorokauden jälkeen semmoinen 2,5 viikkoa suunnilleen. Ja mä en tähän ottanut nyt niitä töitä, jotka oli viimeksi valmiit. Eli 3 työtä oli valmiina, mutta mä näytän nämä 4 muuta. Ja ensimmäisenä tämmöisestä mun virkkaavasta pussukasta löytyy se paita, joka oli mun ensimmäisen päivän aloitus. Eli lankana on tämmönen handun lanka. Tää on siis 60% merinoa, 20 alpakkaa ja 20 nailonia. Ja 100 grammaa on 400 metriä. Ja tää on tämmönen punertava, jossa on vähän rusehtava. Ja mä olin nämä langat saanut mun ihanalta neuleystävältä. Ja näitä oli tosiaan yhteensä semmonen suunnilleen 2,5 vyyhtiä. Ja mä neuloin näistä paitaa tolle meidän suunnilleen 110-senttiselle lapselle. Ja tää paita onkin nyt valmis. Tähän ei ole mitään ohjetta. Mä oon aloittanut tältä pääntieltä. Mä muistelin, että se oli 102 silimukkaa. Ja nämä joustimet on yksi oikein kierretty, yksi nurijoustimia. Ja sitten tässä on tämmöiset raklan lisäykset. Ja sen jälkeen, mitä viimeksi on kuvannut, niin on neulunut tähän nyt nämä hihat. Eli hihat puuttu viimeksi. Ja mulla oli näissä resoreissa tai näissä joustimissa 2,5 mm puikot. Ja muuten oli sitten 3,5 mm puikot. Ja nämä raklan lisäykset teki sille, että joka toinen kerros teki. Ja tuossa on 2 silimukkaa aina tuossa lisäysten välissä. Sitten kainaloon loin silleen silimukat, että loin ne heti suoraan kaapelille. Ne ei tarvinnut sitten poimia niitä. Ja sitten hihoissa kaventelin. Eka kaventelin vissiin 6 tai 8 kerroksen väliin ja sitten lopussa 12 kerroksen välein. Ja sitten päättelin nämä silimukat täällä hihoissa ja helmassa silleen, että mä neuloin aina niin kuin yksi oikein kierteen, yksi nurin. Ja sitten neuloin ne takareunasta yhteen. Eli sain siitä tollen siistiä tommosen vähän joustavan päättelyn. Ja tää on siis suunnilleen 110 senttisen koko ja tää painaa ihan melkein 130 grammaa. Eli mulla jäi aika paljonkin tätä lankaa. Mulla jäi jämät tämmöset pienet ja sitten jäi kokonaan tämä 100 grammaa. Ja tää on tosiaan tää eka päivä haaste ja tän on nytten saanut kans valmiiksi. Sitten toinen työ löytyy tästä pussukasta. Eli nämä on sukat, joka ohje löytyy siitä 52 kertaa villasukat osa kakkosesta. Ja näissä mulla oli lankana tämmöinen Sulo Super sukkalanka. Eli tää on siis 75-25 on tuo koostumus. Ja tää on myös tämmöstä fingerin vahvusta, eli 100 grammaa on 400 metriä. Tää sävy on neiti-ihminen ja tämänkin mä olin saanut mun ihanalta ystävältä tämän langan. Ja nää on siis tämmöset patenttineulesukat, joissa on varressa patenttineulosta ja jalkapolven päällä on tuommoista joustinneuletta. Ja sen haasteen aikana mä sain tehtyä nää silleen, että just aloittelin tuossa tota kantalappua ja sitten nää olikin mulla kauan aikaa, että mä en tehnyt näitä, mutta nyt viimeisen viikon aikana on saanut tehtyä tän ekan sukan valmiiksi ja sitten mä aloittelin tätä toista just tänään. Eli toiseen on tehnyt nyt tämä joustinen. Ja näitä oli kyllä tosi kiva tehdä. Ja tää oli vaan semmonen työ, että tällä ei ollut kiire, niin mä jätin sitten tän tauolle. Mutta nyt tosiaan tää eka sukka on valmis ja tuon toinenkin on aloitettu. Mun mielestä tää lanka on tosi kiva, että tää välillä näkyy noita tummempia kohtia enemmän, mutta jotenkin tosi kivasti asettu tähän sukkaan. Että välillä näkyy tosiaan tuolla tummaa, mutta mun mielestä se on tosi kivasti asettunut.
Ja näissä mulla on 2,25 millin puikot. Ja nää tulee siis mulle itelle. Sitten kolmas työ oli ne alkutossut, jotka on ollut jo valmiina. Ne tuli jo haasteviikon aikana valmiiksi. Sitten neljäs työ on se sumu tuupihuivi. Se oli valmiina siinä edellisessä videossa, eli siinä edistymiset osa ykkösessä. Sitten viides työ oli ne kämmekkät, ja nekin oli valmiit silloin viime kerralla. Mutta sitten vielä kuudes ja seitsemäs työ, niin ne on ollut kesken viimeksi. Ja nyt täältä löytyy tämä mun virkkausprojekti. Eli mulla on täällä tämmöstä blend bamboo lankaa. Eli tässä on 70% bambua ja 30% on puuvilla, 50 grammaa on 150 metriä. Ja mulla oli tätä kaksi kerää ja näistä oli tarkoitus tulla virkattu pussukka. Ja tääkin on nyt täällä valmiina. Eli viime videossa mä oon ollut tässä merkin kohdalla ja nyt mä oon virkannut tän loppuun. Ja sitten mä laitoin tänne tämmöset nepparit. Eli ompelin tuolla samalla langalla tommoset nepparit tonne, niin tän saa sitten kätevästi niistä kiinni. Ja tässä mulla oli 3 millin koukku ja tää painaa suunnilleen 40 grammaa. Ja mä ajattelin, että tänne mä voisin laittaa noita mun neuletarvikkeita, eli silmukkamerkkejä, mittaa, niitä silmukkakaapeleita ja sakset. Niin tämä on kyllä tosi kiva, kun tää tuli valmiiksi. Mä välillä virkkaan enemmän ja välillä vähemmän. Ja tää tuntui silti silleen aika työllä tätä työltä, kun tässä oli kuitenkin tätä kirjovirkkausta. Mutta mun mielestä mä sain tästä tosi siistiä, että se toinen lanka aina kulkee tuolla sisällä, kun virkataan toisella. Ja nämä kuviot on niin kuin aina silleen, että on 10 kiinteä silmukkaa yhdellä värillä. Ja sitten tää on aloitettu täältä pohjasta silleen, että virkkasin ketjusilmukoita pätkän ja sitten aloitin tekemään heti pyöränä. Tää on kyllä tosi kiva työ. Tää painaa tosiaan suunnilleen semmoset 40 grammaa ja tässä oli 3 millin koukku. Ja tää kuudennen päivän työkin on siis nyt valmiina. Sitten seitsemännen päivän työ löytyy täältä. Ja tää oli se kaikista vaativin työ. Eli nämä oli ne sormikkaat. Ja lankana mulla oli tämmönen Lankafarmin PFL-lanka. Eli tässä on 75 tota PFL-villaa ja 25 on vahviketta. Ja tää on kans tommonen 100 grammaa on 425 metriä. Ja tää sävy oli lohikäärme. Ja mä oon tästä aiemmin tehnyt itelle sukat. Ja nyt on tehnyt näistä sormikkaakin. Ja nää onkin täällä valmiina. Eli viime videossa mulla oli toinen valmiina. Ja toisen olin tehnyt yhden sormen. Ja nyt on tehnyt tosiaan nämä kokonaan. Tää malli on semmonen, että mä itse tätä pähkäilin ja mietiskelin tässä tehessä, että miten nämä pitää jakkaa nämä silmukat. Ja mun mielestä näistä tuli tosi kivat. Mä sen ekan pikkusormen purin silloin, otin siitä muutaman kerroksen pois, niin nyt se on parempi. Ja sitten sovittelemalla tekin tosiaan nämä, että minkä mitta sitten näistä pitää tulla ja vähän, että montako silmukkaa pitää olla missäkin sormessa. Mä neuloin nämä 2,25 mm puikoilla ja täällä on kierretty joustin, mutta muuten nämä on ihan siliä neuletta. Ja sitten tuo peukalo on tehty sille, että siihen on tehty niinku kiilalisäykset tuohon. Ja sain aika nopsasti sitten neulottua nuo 4 sormeakin lopulta. Ja nämä on kyllä tosi hyvän tuntoiset ja sopivat. Ja mä uskon, että näillä on tosi paljon nyt syksyllä käyttöä. Näissä on siis 2,25 millin puikot. Ja näihinkin meni suunnilleen semmoinen 40 grammaa tuota lankaa. Ja kirjoittelin tuota ohjetta sille ylös, kun tekin näitä. Että jos joskus haluan neuloa vielä sormikkaat, niin on sitten valmiina vähän kirjattu, että miten ne tehdään. Tästä on helppo tehdä sitten, että jos mä haluan vaikka miehelle tehdä, niin lisää vaan muutama silmuka, mutta samalla lailla menee ne suhteet, että miten jaetaan nuo silmukat. Tosi siis sit sain mun mielestä näistä sormenvälleistäkin. Vähän sitten kun päättelin niitä lankoja, niin katsoin, että sinne ei jäisi reikiä ja muutama kohta joutui sitten silleen vähän kuromaan kiinni, mutta sain kyllä niissä tosi siistit. Ja oon nyt onnellinen, että tämän haasteen myötä vihdoin sain tehtyä nämä sormikkaat, niin kuin sain tehtyä ne kämmekkääkin. Niin oli jotenkin kiva, että innostuin neuloa semmoista, mitä on kauan haaveillut, mutta ei vaan sitten ole saanut aikaiseksi. Thank you.
Eli yhteenvetona tästä 7 päivää 7 aloitusta haasteesta. Eli mä sain eka sen haasteviikon aikana valmiiksi yhden työn. Sitten seuraavan viikon aikana sain valmiiksi kämmekkäät ja tuupihuimin. Ja sitten nyt tämän viikon aikana sain vielä valmiiksi paijan, sormikkaat ja sitten tuo virkatun pussukan. Eli nyt mulla on enää täällä pussukassa nämä sukat kesken. Mutta mä ajattelin, että mä en näistä enää kuva tämmöisiä erillisiä videoita, eli tämmöisiä edistysvideoita, vaan esittelen sitten noiden normivideoiden puolella, että miten nuo sukat etenee. Mulla ei olekaan tällä hetkellä mitään muuta työtä kesken kuin nuo sukat, niin mä todennäköisesti niitä nyt edistän jonkun aikaa ennen kuin aloitan sitten seuraavaa työtä. Ihana, kun sä oot ollut seuraamassa tätä mun haastetta. Ja tosi mukavaa on ollut katsoa, kun te muutkin olette lähtenyt tähän Instassa ja sitten täällä YouTuben puolellakin. Kommentoi tuohon alle, että mitä sä tykkäsit tästä mun haasteesta. Ja muutenkin saan jättää kommenttia ja merkkiä siitä, että on käynyt täällä. Kiitos, kun sä olit katsomassa. Ja ihanaa syyskuun loppupuolta. Nähdään taas. Moi moi!